Okei, mä oon päättänyt tehdä jotain, mitä kukaan muu ei ole koskaan ennen tehnyt. Mä oon päättänyt rakentaa eettisen läppärin. Mä en ainakaan pysty siellä ilman mun läppäriäni tai kännykkääni. Niiden avulla mä pystyn pitämään yhteyttä mun ystäviin, mulla on kaikki maailman tieto käsillä. Samalla elektroniikkaa tuotetaan usein ihmisiä riistäen ja luontoa tuhoten. Ja meidän tehtävä on tehdä asialle jotain. Tai mun tehtävä. Eli ensimmäinen asia, mitä mä tuun tekee, on purkaa läppäri ja selvittää, mitä kaikkea siellä sisällä on. Okei. Okay. I think you are the person here, the one who knows. We can get probably... Oh, here, this is a portable battery still, huh? Yeah. Läppärissä on siis monia eri komponentteja, mutta ainakin 6 välttämätöntä. Mä vein nämä komponentit Aalto-yliopiston metallurgian professorille ja selvitin, että mitä nämä komponentit pitää sisällä. Tervetuloa. Prosessori. Mut kultaa, hopeaa, palladiumia ja varmaan sitten myös kuparia. Kaikki, missä sähköä sille johtaa, niin kyllä se yleensä on kuparin avulla toteutettu. Joo. Uskomattoman hienoa ja kehittynyttä teknologiaa ja myös hyvin monopolisoitua. Sitä tehdään cleanroomeissa, avaruuspuvuissa. Yhden sellaisen pienen prosessorin sisällä voi olla miljardeja transistoreita. Prosessoreista löytyy myös konfliktimineraalin värisuora, eli tinaa, tantaalia, wolframia ja kultaa. Keskusmuisti. Ai niin. Eli keskusmuistia voisi verrata tietokoneanatomiassa ihmisen lähimuistiin. Tässä mun purkamassa läppärissä se on vaihdettava ja irrotettavissa. Uusimmissa laitteissa se on designin ja tällaisten juttujen takia yleensä juotettu kiinni. Silloin se tietokoneen päivitettävyys kärsii huomattavasti. Kovalevy. Kovalevy on yksi ainoista komponenteista, jonka tavallinen talleja voi vaihtaa suhteen helposti läppäristä riippumatta. Vanhoissa kovalevyissä, kuten tässä, on muun muassa harvinaista maametallia neodyymiä. Näyttö. Pari vuotta sitten mä astuin mun läppärin näytön päälle. Se läppäri meni jätteeksi. Ja vasta näin jälkikäteen mä tajun, että olisihan mä voinut sen näytön vaihtaakin. Elektroniikkajätettä syntyy Suomessa noin 100 000 tonnia vuodessa ja vaan puolet siitä päätyy kierrätykseen. Loput vaan katoo jonnekin harvinaisine metalleineen. Emalevi. Kupari on hyvin yleinen aine täällä johtamassa sähköä. Kultaa, hopeeta, palladiumia, antimonia, alumiini, magnesium, litium, sinkkiä löytyy, nikkeliä, kobolttia, kadoliumia, onko se edes suomenkielinen nimi, tantaalia, vismuttia on myös. Tämä on ehkä se nykypäivän monimetallikaivos. Akku on tietokoneen sydän. Se on se, mikä tekee kannettavasta oikeasti kannettavan. Teet töitä kahvilassa, teet töitä sängyssä, hashtag vapaus, hashtag etätyöpäivä, teet töitä mökillä, hashtag working nomad, hashtag pari meili ennen lentoa, hashtag kongo, hashtag koboltti, hashtag lapsityövoima, hashtag terrafape, hashtag Suomi nousuun. Akku. Kaikkien suomalaisten poliitikoiden ja elinkeinoelämän märkä uni. Läppärissä on yli 30 eri metallia jokaiselta maailman mantereelta. Kannettavaa elektroniikkaa myydään noin 1,8 miljardia kappaletta vuodessa, eli yli 5 miljoonaa kappaletta päivässä. Ja joka ikiseen niistä liittyy joitain eettisiä ongelmia. Ja mä en halua, että mun hyvinvointi tulee kenenkään kustannuksella. Siksi mä haluan tehdä eettisen läppärin. Miksi akku on poliitikkojen märkä uni? Suomen valtio edistää tällä hetkellä niin kaivostoimintaa kuin akkuklusterin kehitystä Suomeen. Ja Suomesta hamutaan uutta akkusupermaata. Joten mikä parempi paikka aloittaa akun rakennus kuin Suomi? Ja uskottaa älä, niin ensi jaksossa mä aion rakentaa eettisen suomalaisen akku.